No ihan ensimmäisiä kokeiluja tein 69. Mutta kun mulla ei ollut tyynyjä alla olevaa hihnaa. Mä tein kumihihnoilla samaan kuin ateljetuoli joskus 10 vuotta aikaisemmin. Mutta ei se näyttänyt takaa hyvältä, semmoinen käsin tehty semmoinen kumihihnahommeli. Se ei käynyt oikein päin. Mutta sitten yllättäen löytyi Tanskasta jousihihna ja siihen kiinnikkeetkin hienot. Ja ne on yhä samat on tuossa remmin selässä näkyvissä hienosti. Eli se niin kuin pulpautui tämän eteenpäin heti. No juu, kun tämä tuoli valmistui, niin se oli alun pitäen tämmöisillä pienillä hihnoilla kiinnitetty tämä pehmuste näihin putkiin. Nimi oli vaihtoehtoja hyvin monta. Monet esitti ja minäkin esittelin, mutta mikään ei tuntunut, mutta aina puhuttiin tästä remmistä, sillä kiinnittämisestä. Niin sitten se jäi niin kuin se työnimeksi, mutta näitä remmejä tässä on näin paljon ja koko aika tarvitaan näitä remmejä tässä, että pehmusteet pysyy paikallaan. Niin sitten jonain päivänä pöllähti, että no olkoon sitten remmi nimenä. Hämmästyneenä vaan, että muuta ei keksitty. Niin sitten remmi siihen jäi. Se ristiselän tuki on ehdottomasti ajateltu ja niska tuki on oikeassa paikassa, käsinojat on oikeassa paikassa, kaikki tämä mitoitus on ergonomisesti, ihan lahjomattomasti, että siinä ei ole mitään muuta. Käsinojassa oli sellainen ongelma, että mä olin piirtänyt tähän sellaisen viivallisen käsinojaprofiilin, se on suomalaisen muovitehtaan tekemä, mutta prototyypissä käytettiin tämmöinen kaidemuovi, tavallinen kaidemuovi, jota Etolasta ostettiin, niin se siihen nyt sitten jäi, kun sitä ei koskaan mitään omaa hihnaa siihen suunniteltu. Se on ihan kaidemuovihihna, ihan se mikä on portaan käsinojissa, niin on tämä sama muovi, mutta se istuu tähän oikein hyvin. Syntyy saman tien nyt korjattavaa, että pehmusteet voidaan milloin hyvänsä vaihtaa, kun ne on kulunut riittävästi, läntistynyt. Ja myöskin putkirunko, jos sieltä jotain tapahtuu, niin voidaan osittainkin korjata. Tämä on siis korjaamisen suhteen, niin kuin, voisiko sanoa, ikuinen ja ekologinen myöskin siinä suhteessa. Tosi iloinen, jos se nyt tehdäänkin Suomessa. Se on siis todella. Mä olen siitä tosi iloinen oikein, että jos Suomessa nyt voidaan valmistaa.